EU tunnetaan myös Keski-Pohjanmaalla parhaiten arkisista asioista, jotka ovat syntyneet maaseudulle maaseuturahaston turvin. Kannuksen kolmelle kylälle valmistui kullekin oma leikkipuisto, joka palvelee kylän lapsia. Mitä oli ennen tätä? No semmoinen laho rimpulutelinen, josta narut oli poikki ja sitten oli ruosteinen kiikku. Kaikkinensa kolmen kylän ulkoilupaikat ja leikkivälineet maksoivat 180 000 €, josta EU maksoi reilut 2/3. Kunnan osuus jäi 5% ja kyläyhdistykset kuittasivat suurimman osan maksuosuudestaan talkootöinä. Talkootöiden osuus oli muistaakseni 1 000 tunnin luokkaa per kylä. Talkoisiin oli tulijoita reilustikin, mutta byrokratia oli vähällä uuvuttaa porukan. Leikkipaikkojen turvallisuussäädökset määrittelevät kaiken mahdollisen hiekanjyväsistä alkaen. Myös paperisotaa riitti. Liikaa. Ehdottomasti liikaa. Että kyllä mä sanoisin, että mitä on tuolta maailmalta kuullut, niin ei muissa maissa näin tiukkaan suhtauduta tuohon EU-byrokratiaan, mitä Suomessa. Vaivan takana seisoo nyt kuitenkin kiitos. Olisiko ilman tällaista rahoitusmallia saatu tänne kylälle tällaisia leikkipaikkoja? Tuskin. Lopputulos on mieleinen niin aikuisille kuin lapsille. On se paljon parempi kuin, että kylällä joutuu menemään rimpuilemaan tai leikkimään tai pelaamaan jääkiekkoa. Eli tänä on tässä ihan lähellä, voi itse tulla. Niin, ei tästä ole kotia 2 km, niin hyvin pääsee pyörällä. Pienimuotoisten arkihankkeiden rinnalla puhaltavat suuret ideat ja tuulet, jotka liittyvät alueen teollisuuteen ja sen kehittämiseen. Kokkolan suurteollisuus työllistää jo 2 000 ihmistä. Suurin osa työpaikoista on kemian teollisuuden saralla, jossa jatkuva tuotekehittely on menestyksen avain. Vaikka pääosa yritystuista menee pienille yrityksille, myös suuret pääsevät nauttimaan tutkimus- ja kehittämisrahojen tuomista asioista, kuten tässä ammattikorkeakoulun kemian koetehtaasta. Eli yrityksille tämä antaa mahdollisuuden testata ja kokeilla ilmiöitä, kemiallisia ilmiöitä, reaktioita aidossa ympäristössä niin, että ei välttämättä tarvitse omaa infraa olla siihen testaukseen. Kemian osaamiskeskus pitää sisällään korkeatasoisen koulutuksen, joka ulottuu aina oman yliopiston tutkijaryhmään ja kemian professuuriin asti. Tavalliselle opiskelijalle kemian koetehdas mahdollistaa hyvän oppimisympäristön. No tärkeää on totta kai, että saadaan niinku ihan oikea käsitys siitä, että mitä me tavallaan tehdään ja pystytään tekemään sitä, mitä todennäköisesti työelämässäkin tehdään. Kyllä se on aina mukava päästä labraan tekemään konkreettisesti juttuja. Kampusalueella on kehitetty myös koneteknologiaa ja laserteknologiaa. Tässä laboratoriossa voidaan tutkia myös pattereiden ja akkujen kierrätysmahdollisuuksia. Sen puitteissa alueella on jo yritystoimintaa. Kyllä tämä on ollut yksi menestystarina myös tämä kampusalueen kehittäminen. Samanlaisia kampuksia on tietysti muillakin vastaavilla kaupunkiseudulla, mutta me ollaan nimenomaan siihen osaamislähtöiseen toimintaan panostettu. Ei ole ehkä niin näyttäviä rakennuksia kuin joillakin muilla seuduilla rakennettu, mutta niin kuin sisältöjä on paljon ja ollaan aika paljon sitten verkostoiduttu tuonne niin kuin yrityskenttään, että se ei välttämättä näy palatseina, vaan se näkyy aktiivisena toimintana tuolla niin kuin kentällä. 2000-luvulla Keski-Pohjanmaan alueelle on saatu runsaat 100 000 000 € pelkkää EU-tukea, joista 1 000 000 tuli kemian koetehtaan rakentamiseen. Opinahjossa tilanteeseen ollaan enemmän kuin tyytyväisiä. Tuskin tällaista infraa kokonaisuutta olisi ammattikorkeakoulun omalla rahoituksella koskaan saatu aikaiseksi. Hyvät opiskeluolosuhteet ja mahdollisuus kiinnostaviin työtehtäviin omalla alueella myös houkuttaa nuoria kemian alalle. Mikä sinusta tulee isona? No musta tulee kemian tekniikan insinööri. No kaivosala kiinnostaa tällä hetkellä itseään eniten, mutta katsotaan mistä teitä löytyy. Kaivosala kiinnostaa myös laajemmin alueen väkeä. Etenkin maakunnan liittiumlöydökset ovat herättäneet suuria tulevaisuuden toiveita arvokkaan alkuaineen ympärille. Litiumkaivosta odotellessa aikaa ja EU-rahaa käytetään litiumakkujen kehittämiseen. Täällä voidaan valmistaa erilaisia akkuja, semmoisia pieniä nappikennoja ja sitten ihan tämmöisiä isompia pussikennoja. No voidaanko kehittää niinkin suuria akkuja, että ne kelpaavat sähköautoon? Voidaan kehittää. Eli jos se saadaan pienenä kennona toimia, niin kyllä se toimii sitten isompanakin kennona. EU-raha on käytetty alueella myös rohkeisiin riskihankkeisiin, kuten sähköauton kehittämiseen. Vielä tässä ei onnistuttu, mutta jotakin syntyi.
Ja kyllä me tiedostettiin silloin jo sen hankkeen käynnistyessä, että onko tässä onnistumista ja mahdollisesti saatavissa, mutta matkan aikana kumminkin se kansainvälinen verkostoyhteistyö siinä poiki kumminkin jotakin uuttakin tänne alueelle. Ja sanoisin, että se jonkinnäköisen sysäyksen kumminkin oli sitten se akkumateriaalin laboratorio. Nyt Euroopan mitassakin ainutlaatuinen akkulaboratorio palvelee kaivosyhtiön lisäksi alueen kemian teollisuutta. Se on keskeinen kilpailukykytekijä, eli miten meillä tuodaan mahdollisuudet jalostaa sitä meidän raaka-ainetta enempi ylöspäin ja silloin saadaan myöskin enempi sitä tuottoa tänne alueelle. Mitä pitemmältä se litiumkarbonaatti on tavallaan se raaka-aine ja sitten siitä olisi tarkoitus kehittää näitä akkumateriaaleja ihan, että ne voitaisiin suoraan laittaa sitten näihin akkuihin. Ilman EU-tukea akkulaboratorio tuskin olisi toteutunut. No kyllähän tämä on todella hyvä, että ei tämmöisiä tiloja yleensä ole normaalissa laboratoriossa. Tässä on vanha satamakonttori, joka toimii nyt päiväkotina. Tämä taas on entinen Friisin konepajan työläisten asuntola. Ja viimeisimpänä, vaan ei vähäisimpänä, vanha marokkobaari, joka jäi sekin Yksipihlajan sataman laajentumisen tielle. Kaikki nämä rakennukset on siirretty kokonaisina tai muutamassa osassa satamasta noin kilometrin verran keskelle kylää ja kunnostettu uuteen käyttöön työllisyyshankkeena. No aika järkyttävä suuri nuo aluksi, varsinkin se päiväkoti, sehän tuotiin 400 palaset, sehän on todella iso. No rakennusmiehelle kuinka erikoinen urakka? No tavallaan se oli mulle ensimmäinen kerta sieltä, mä vasta opein tätä touhua. Yksipihlajassa hanke työllisti pitkäaikaistyöttömiksi joutuneita rakennusmiehiä 5 vuoden ajan enimmillään 13 kerrallaan. ESR-rahaa rakennusten siirtohankkeeseen tuli noin 100 000 euroa, millä oli suuri merkitys. Tärkeämpi työllistää se ihmisiä just, ainakin mun ikäisiä, että hän on nyt mihinkään kovin suosittu työntekijä enää tässä iässä ole kuitenkaan. Kannuksessa puolestaan ESR-rahoituksella otettiin nopeasti kiinni tilanteeseen, jossa Poutun Atrialle myymä lihanleikkuuyksikkö irtisanoi yllättäen 100 työntekijää. Jo irtisanomisaikana tuonne tehtaalle saatiin henkilö, joka auttoi näitä irtisanottuja henkilöitä hakemaan uudelleen koulutusta ja tutustumaan työpaikkoihin ja käytettiin se aika todella hyvin hyödyksi. Hanke onnistui, kun irtisanomisaika umpeutui. Peräti 4/5 irtisanotusta oli uusi työ tai koulutuspaikka valmiina. Tällä hanketoiminnalla saatiin kyllä tosi paljon aikaa, että ilman mitään toimenpiteitä, jos kaikki henkilöt olisi joutunut työttömäksi, niin meidän työttömyysaste olisi noussut 4%. Keski-Pohjanmaalla EU-raha on käytetty kuluneella ohjelmakaudella yli 3,5 miljoonaa euroa työllisyyden hoitoon ja syrjäytymisen ehkäisemiseen. Uudelleen työllistyminen on monelle avain uuteen alkuun. Ja se oli hieno asia, kyllä. Kyllä siellä oppia oli mukava olla. Täällä keskellä ei mitään. Toholammin sykäräisissä toimii tänä päivänä jo useita yrityksiä. Kaikki lähti kuitenkin liikkeelle paikallisesta vedestä. No, idea on lähtenyt silloin 90-luvun alussa edellisestä finanssikriisistä. Ja maatalous oli silloin kurimuksessa ja oli vaikeuksia löytää mitään semmoista tulevaisuuden toimintaa. Ja sisko sitten vinkkasi Lontoon kautta, että ruvetkaa pullottamaan vettä, että he ei saa täällä edes pullosta niin hyvää vettä, mitä me juodaan tällä Raanasta. Härkänevän multilan lähteen vettä ryhdyttiin pullottamaan ja viemään ensiksi Venäjälle. Tänä päivänä sitä juodaan jo monissa maissa, vaikka päämarkkina-alue on edelleen Suomessa. Tehtaalta lähtee vuodessa noin 55 miljoonaa litraa Finspring-pullovettä. Ja vettä riittää? Kyllä riittää. Että vesi on Suomessa yleensä Unescon raportin kautta jo 2003 todettu, että maailman parasta vettä, ja siinä mielessä niin meillä on todella arvokas raaka-aine. Nyt on perustettu jo toinen tehdas Ruotsiin ja vientiin satsataan entistä enemmän. Alkuvaiheen EU-tuki oli arvokas sysäys syrjäseudun yritystoiminnalle. Jos katsotaan ympärille, niin meidän mielestä tällä hetkellä ainakin Suomen valtio on nettosaajana reilusti ja kesäaikana jopa 120 henkiä on tälläkin alueella töissä. Että siinä mielessä niin me ollaan oltu erittäin kiitollisia, että on saatu tuki. E-
EU-tuella on kehitetty myös ikäihmisten käyttöön sopivia kuntosalilaitteita ja SmartCard-järjestelmä, joka tallentaa suoritukset, kertoo kunnon kohentumisesta ja motivoi sitä kautta ikäihmiset liikkumaan. Nämä huurilaitteethan on kaiken kaikkiaan ikäihmisiä varten erittäin hyviä, koska näissä ei tule sellaista kuormitusta, joka mekaanisissa laitteissa tulee, niin nämä on aika turvallisia ja ei riko paikkoja. Jos mietitään näitä tilastoja nyt, kun katsotaan, että mikä tämä ikäkehittyminen on sinne vuoteen 2030 esimerkiksi, niin plus 75-vuotiaiden määrä on todellakin melkein pelottava. Ja kaikki ei varmastikaan löydä sitten palveluasumismuotoja, vaan kyllä täytyy pystyä myös kotona asumaan niin kauan kuin mahdollista. Terveysteknologia kehittyy huimaa vauhtia myös sairaalan hoitotyössä. Kattava maakuntaverkko mahdollistaa lääkärin etäkonsultoinnin sinne, mistä akuuttitapauksissa on jopa 100 kilometrin matka lääkäriin. Perhossa esimerkiksi asiakas kautta potilas menee sinne perhon lääkärikeskukseen tai terveysasemalle. Ja siellä sitten avustava henkilö, joka on esimerkiksi sairaanhoitaja, niin tekee se itse kuvan oton ja täällä sitten asiantuntija, erikoislääkäri katsoo sitten ihan reaaliaikaisesti, että jaha, tässä on tämän tapainen juttu ja tekee diagnoosin sitten. Tulevaisuuden terveydenhoidossa teknologia nousee yhä arvokkaammaksi asiaksi. Kaikki tämä tapahtuu tietoturvallisesti, tietosuojatusti ja siinä meillä on tämä meidän maakuntaverkko hyvä, koska se on alusta loppuun asti meidän oma verkko. Siinä ei mennä missään vaiheessa semmoiseen niin sanottuun julkiseen verkkoon. Vaikka tekniikka kehittyisi kuinka, ihminen itse lopulta vaikuttaa jaksamisensa eniten. Miksi on tärkeää pitää kuntoa yllä? No, tämmöisellä ikäihmisellä se on tärkeää, että tasapaino pysyy kunnossa. Samalla kun lihakset on kunnossa, niin pysyy pystyssä, pystyy tekemään askareita, joita tavallinen arkielämä tuo jatkuvasti vastaan. EU-rahoja on virrannut myös monenlaiseen kulttuuria ja hyvinvointia tukeviin hankkeisiin. Yksi onnistuneimmista oli Vie vanhustansseihin -projekti. Siinä meillä oli ajatuksena, että se hoiva, mitä annetaan, niin se ei tarvitse aina olla kauhean surullista, se voi myös olla ilosta. Ja sitten myös niitä, että jos ajatellaan, että meidän vanhusihmiset, jotka esimerkiksi hoitopalvelujen piirissä, niin on aika pitkälle jo dementoituneet, eli heillä on aika paljon silloin omassa nuoruudessa ja mietittiin, että mitä sieltä voisi löytää ja silloin tuli mieleen, että tietenkin lavatanssit, että niistähän ne aina puhuu. Känsälän mielestä hankkeita ajatellaan usein liian monimutkaisesti. Hienot tulokset paperilla eivät korvaa aitoja elämyksiä. Ajatellaan, että se pitää olla jotain, se pitää olla tuloksellista se tekeminen ja oleminen. Ja hankkeissakin on käynyt sitten näin, että pitää tehdä hankkeita, joissa niin tulee konkreettisia, hyviä, näyttäviä tuloksia. Eikä ajatella ollenkaan, niin taiteessakin pitäisi ajatella, että se ei ole ainoastaan se lopputulos, vaan se on se prosessi. Ja se, että siinä toiminnassa ihminen tulee näkyväksi. Jos Känsälä saisi päättää, ylhäältä alaspäin lähtevät paperinmakuiset hankkeet joutaisivat roskakoppaan. Eli mikä esimerkiksi kansallisyhteisön yhteiskunnan lähtökohtakin on, eli se lähtee sitten juuritasolta liikkeelle. Ja siinä mun mielestä rahoittajien pitäisi olla hyvinkin tarkkaa, että mitä lähdetään rahoittamaan. Onko siinä aidosti lähdetty synnyttämään uutta hanketta ihmisille, jotka itse on siihen sitoutuneet ja halukkaita, että ne hanke toteutuu. Se kerroo hänelle täysin muu. EU:n uusi ohjelmakausi haluaa olla entistä konkreettisempi, vaikuttavampi, näkyvämpi ja kansalaislähtöisempi. Keski-Pohjanmaalla on satsattu tähänkin saakka pieniin yrityksiin ja alueen omiin vahvuuksiin, kuten veneteollisuuteen, eikä linja muutu jatkossakaan. Kyllä suurin painopiste pitäisi olla viennin ja kansainvälistymisen kehittämiseen, eli se, että kotimarkkinat ei riitä enää monella toimialalla ja kilpailu on kansainvälinen tällä hetkellä netin ja muiden kautta, niin kansainvälistyminen on se kärkiteema. Alueelle on tähän saakka saatu vuosittain enemmän tukea kuin laskennallinen osuus on ollut, eli toimijat ovat olleet aktiivisia. Jatkossa hamutaan vielä korkeammalle. Nimenomaan ihan konkreettisesti pienten yritysten kehittyminen, työllisyys, syrjäytyminen, kansalaislähtöisyys ja tietenkin tämä osaamisen
kehittäminen. Että siinä on ihan selvät konkreettiset teemat. Kaupunkilaisia lämmittäneet tieto, että maaseudun LIDER-rahoitus rantautuu myös kaupunkialueille. Kansalaislähtöinen taajamien kehittäminen avaa uusia mahdollisuuksia, vaikka jo tähän saakka EU-rahoja on voitu hyödyntää esimerkiksi kävelykeskustan kohentamisessa, erilaisissa ympäristöprojekteissa tai asuinalueen viihtyisyyden parantamisessa. Kyllä semmoinen herkkupala tässä on Suntin kehittäminen. Siitä on puhuttu vuosikymmenet. Kuntien talous on tiukalla, Kokkolan talous on tiukalla, niin tässä olisi loistava mahdollisuus aktivoida kansalaislähtöistä kehittämistä myös Suntin kehittämiseksi. Kukapa kaupunkilainen ei ilahtuisi, jos kaupungin salmi virtaisi vuolaana ja raikkaana läpi maakuntakeskuksen. Voi, se olisi aivan mahtavaa. Sunti on mulle sellainen sydämen asia, kun mä asun tässä Suntin varrella. Ja harmittelen, että kun meillä on tämmöinen kaupungin helmi, niin miksei tätä laiteta kuntoon. Ikävä tosiasia on, että varsinaisiin korjaustöihin ei EU-rahaa voi saada, mutta aktiivisten kansalaisten suunnitteluhanke voisi mennä läpi. Euroopan unionin ohjelmakausi 2007-2013 on edennyt Keski-Pohjanmaalla suotuisissa tuulissa. EU:lta olemme saaneet alueen käyttöön euroja noin 50 miljoonaa, Suomen valtiolta 40 miljoonaa ja alueen kunnilta reilu 10 miljoonaa. Eli yhteensä noin 100 miljoonan euron panostus. Hyvinvoinnin tutkimus- ja kehittämistoimintaan, paikalliseen kehittämiseen ja työllisyyden edistämiseen on laitettu noin 8 miljoonaa euroa. Hyvinvoinnissahan tärkeintä on työllisyys ja työpaikat ovatkin kehittyneet Keski-Pohjanmaalla paremmin kuin koko maassa keskimäärin. Ja myös työttömyys on saatu painettua reilusti alle 10%. Suorat yritystuet ja yrityksiä palvelevat kehittämishankkeet ovat olleet noin 50 miljoonaa euroa ja yritysten omarahoitusosuus noin 85 miljoonaa euroa. Julkisen tuen vipuvaikutuksella on siis aikaan saatu noin 135 miljoonan euron investoinnit alueelle. Yksityisen sektorin työpaikat ovat kehittyneet ohjelmakaudella yli 6%, joka on paremmin kuin koko maassa keskimäärin, ja yritysten liikevaihto on kehittynyt jopa yli 10%. Maakuntaverkkoon, vetovoima- ja rekrytointihankkeisiin ja ympäristön kehittämiseen on laitettu yhteensä noin 12 miljoonaa euroa. Maakunnan vetovoima onkin kehittynyt suotuisasti, kun muuttotappio on 2000-luvun edetessä kääntynyt positiiviseksi. Tutkimus- ja kehittämis- ja oppimisympäristöihin, yritysten teknologiaosaamiseen ja koulutusväyliin on laitettu noin 28 miljoonaa euroa. Koulutustaso onkin noussut Keski-Pohjanmaalla nopeasti, mutta vielä tällä hetkellä olemme koko maan tasoa selvästi jäljessä. Tulevaisuus näyttää siis Keski-Pohjanmaalla oikein hyvältä, toki vielä haasteitakin riittää. Muun muassa alhainen koulutustaso, nuorisotyöttömyys ja vähäinen T&K-toiminta. Haasteita ovat myös kansainvälistyminen ja kasvuyrittäjyys. Mahdollisuutena ovat pohjoisen alueen suurhankkeet. Tulevalla ohjelmakaudella saamme käyttöön saman suuruiset varat kuin tällä ohjelmakaudella, joten tulevaisuus on meistä itsestä kiinni. Tavallisena arki-iltana kansalaisilta pulppuaa paljon ideoita EU-tukien käytölle. Koululle enemmän jotain hauskoja juttuja, niin kuin jotain karkkikoneita ja enemmän tekemistä. No varmaan joku Justin Bieber tulisi tänne Kokkolaan esimerkiksi, tai sitten kouluun jotain tommosia uusia leikkijuttuja ja pitempiä välitunteja tälleen. Mihinkä euroja pitäisi laittaa? No kun itse alkoi ikää ja tulee vuosi vuodelta vaan lisää, niin näiden niin mummujen ja pappojen tämmöisen niin virkistystoiminnan tukemiseen. No ponitätinä tietenkin, niin mä käyttäisin niitä tähän meidän poniharrastuksen tukemiseen. Harvemmalla paikkakunnallapa vaan poniurheilua tuetaan. No minä laittaisin tämmöisiin liikuntajuttuihin, että kaikki saisi halvalla käydä uimahallissa ja kuntosaleille ja kaikille. Ja sitten lasten hyväksi kaikkia. Lapsille harrastuksia ja samaten nuorisolle. Nuorisolle on hirveän vähän kaikkia toimintaa tänä päivänä, että olisi kokkikerhoja ja olisi vapaaehtoisia, jotka tekisivät niitä sitten niiden lasten kanssa. Moni on jalostanut ideansa jo hyvinkin pitkälle.
No, minähän hakisin tämmöiseen köyhän meidän harrikkaprojektiin, kerta tämä on minun mielestäni ekologisesti kannattavaa tämä tämmöinen touhu, että kun katsotte tätä minun ekologista harrikkaa, niin nehän täällä ole moottoria eikä mitään, että tämä toimii niin sanotusti kauramoottorilla, eli omilla jaloilla, että sillä pääsee suhtkoht helposti eteenpäin ja siinä on vielä kaikin lisäksi niin 7 vaihdetta istutettu, joka on aika harvinainen näin pienessä navassa. Ja sitten jos vakuutuksia ajattelin, niin eihän niitä mene ollenkaan, että ne kaikki, mikä menisi vakuutuksiin, ne jää minun pussiin.